katsomaan Susket-podcastia. Ja tänään me puhutaan elokuvasta. Susi, onko sulla elokuva? Oho. Annahan tänne, niin mä lähden täältä. Oi, se painaa niin paljon. Pudota se äkkiä. Se on selkä. Hyvä. Okei. Niin, näette se Harry Potter ja viisasten kivi. Mä tiedän mikä se on! Mäkin kun mä oon kattonut sen ainakin kerran. Wow. Okei. Okay. Eli siinä elokuvassahan tapahtui. Joo. Miten se alkoi? Kerro sinä. Sä taisit katsoa sen vähän paremmin kuin minä. Okei. Okay. No, siinä oli tämmönen ihmislapsi. Joo. Siinä oli aika inhottavat sukulaiset. Mitä? Niin. Siinä oli tämmönen ihmislapsi ja sillä oli aika inhottavat vanhemmat. Ei vanhemmat, ne oli sukulaiset. Joo, no ne oli ne... Dödlit. Jästehä. Joo, kuitenkin. Sitten Harrin tykö tuli semmonen ukkeli. Joo, se oli se, mikä se nimi oli? Hedwig vai? Hagrid. Ai niin jo, Hagrid. Mm. Se on meidän kaveri. Häh? Se asuu tuon nurkan takana. Okei, pitäisikö hän kutsua Hagrid? Ei se varmaan, se tykkää juoda kaljaa tähän kello aikaan. Mut siis joo, se Hagrid tuli sieltä ja sit se Harri meni sen mukaan ja Harrista tuli velhori. Joo, ja sit mä muistan, kun Hagrid pyysi, että Harri pitää tuoda tulisiemeniä. Ai niin, joo. Vau. Onks sä varma? Ei vaan. Se oli joku taikajuttu. Ei sillä ole niin väliä, ei se ole tärkeää. Harri pääsi sinne kouluun. Vau. Soi tylypahka. Mä tykkäsin siitä. Haluatko säkin isona tylypahkaa? Joo! Wow. Ja sit se oli kiva, kun se Harri, se siellä opiskeli paljon taikoja. Joo. Mikä sun lempitaika oli tässä leffassa? Se on Seabirdium lentiosa, koska minäkin haluan lentää. Wow. Aattele, jos me voitais käyttää toisimme Seabirdium lentiosa. Harjoitellaan. No niin. Lisä, Seabirdium lentiosa. Seabirdium lentiosa. Ei tunnu miltään. Ei tunnu. Oikeesti, ei me olla velhoja, me ollaan turrei. Anteeksi kaikille, keillä ei oo sitä fetisiä. Ei vittu, ei se oo fetisiä. Okei, niin Harry Potterista. Se oli hyvä leffa, niin se oli siellä koulussa. Ja mikäs tän leffan nimi olikaan? Harry Potter ja viisasten kivi. Niin joo, siellä oli se viisasten kivi, joo. Ja sitten Harry Potter niinku löysi sen viisasten kiven ja mitä se teki sille? Se otti sen kiven ja tuliko se itse viisas vai mitä siellä tapahtui? Ei, mun mielestä siellä oli joku tosi ruman näköinen ukko ja se otti sen kiveen ja sitten sen jälkeen tappoi Harry Potterin. Se oli niin jännittävää. Oli niin. Wow, Harry melkein kuoli. Mut sit se, muistaksä se, kato, tuo vähän lähemmä minua. Se Harry teki pahalle miehelle. Sit se paha mies suli. Mä en oikeesti suli. Et niin oo. Se olisi tosi surkeeta, jos sulais, kun me asutaan yhdessä, niin en mä osaa tiskata. Joo, niin sitten se Harry Potter oli siinä ja... mikä se oli se vanha? Gandalf vai? Oliko se Gandalf se yksi vanhus? Se viisas, mikä se oli, tiedemies? Niin, velho. Ai velho. Mikä se nimi oli? Eikö se ole Gandalf? Mä luulen, että Gandalf on jostain muualta. Mistä se oli mukaan? Oliko se jostain Spider-Man-leffasta sitten? Ei, Thanos on se herrasta. Mä en ole ennen kuullut siitä, okei. Okay. Niin, mikä sen nimi oli nyt? Mä en muista. No, oli velhoukkeli. Joo, velhoukkeli, niin se näytti vähän niinku pedofiililta, kun se tuli. Se tuli, sa, eks
sä muista se kohta, se tuli siihen Harrin sängylle istuun. Sitten se muutusti karkkiin sinne, se oli joku implikointi, että se haluu syödä Harrin. Mä en oo nähnyt sitä leffaa, niin haluatko sä mennä kattoo sen nytte? Ai mitä? Ai sä et oo nähnytkään sitä? Haluatko sä mennä kattoo sen? Joo, mennä. Se vaikuttaa aika kivalta, mennä vaan. Noniin, kiitos kun katsoit, heippa! Hei!